Katellaan noi kaikki integraalifunktiot ensin päättelemällä, eli tuo a-kohta. Merkataan niitä vaikka isolla f:llä. Eli mitä on derivoitu, että on saatu, jos tämä derivoitas, niin saatas toi pikku f. Tähän tosiaan pystyy aina tarkistamaan tämä integroinnin, että kun te derivoitte sen, niin tuleeko siitä se alkuperäinen funktio, mistä te lähditte. Taas voidaan mennä vaikka termi kerrallaan. 2x toiseen. No mä lähtisin ainakin tuosta eksponentista ekana liikenteeseen. Mitä on varmasti tyypit derivoitu, että on saatu x toiseen? Lähinnä mietin sitä eksponenttia, että no varmaankin sitten jotakin x potenssiin 3, eikö niin? Ai niin, on kaavapuoli, sori. Jättäkää vähän tuohon tyhjää, varmaan jotakin x potenssiin 3. Mutta nyt jos x potenssiin 3 derivoi, niin tulee 3x toiseen, eikö tuukki? Mitä tässä alussa pitää olla, että me saadaan se kolmonen kikkailtua kakkoseksi? Varmaankin joku murtoluku. Mielellään siellä varmaan saisi olla se kolmonen jakajana, eikö niin? Koska tuolta tulee kertoja kolmonen. Tuolta eksponentista 3 kertaa jaettuna 3. Nehän menee siinä. Mitä jos tuolla olisi sitten toi kakkonen? Toimisiko? Eiköhän se toimi. Eli tuolta kolmonen tulee kertojana. Siellä on kolmonen jakajana odottelemassa sitä, ne kumoaa keskenään toiseen ja tuo kakkonen tuossa jää tuohon noin. Eli siinä joutuu jo vähän kikkailemaan. 4x. Tämä on derivoitu. Eikö me tätä mietitty äsken? Se taisi olla siinä ekassa esimerkissä heti. Miinus kakkonen, mitä on derivoitu? Joo, etumerkki mukaan miinus 2x. Ja sitten se integroimisvakio C. Siinä on ne kaikki. Täällä kysyttiin, että etsi funktion kaikki integraalifunktiot, niin siinä on kaikki integraalifunktiot. No joo, sitten toi B-kohta. Semmoinen fx pitäisi löytää, että iso f-arvolla 3 on 14. Ja nyt B-kohdassa tietää, että iso f-arvolla 3 on 14. Eli nyt ensin otetaan jokaisen x:n paikalle tuonne tuo kolmonen, katsotaan mitä siitä seuraa. Kaksi kolmasosaa kertaa 3 kolmanteen plus 2 kertaa 3 toiseen miinus 2 kertaa 3 plus sitten tuo integroimisvakio C. Tästä pitäisi tulla 14. Eli nyt siellä on varmaan nopeimmat jo hoksas, että no käytännössähän tämä tehtävätyyppi on tuon integroimisvakion C tarkkaan määräämistä, että missä kohtaa just tämä funktio seilaa menee. Ja ehkä siinä ratkotaan tässä, näissä jää aina tuo C tuntemattomaksi, yksi ainut tuntematon ja se on silleen jo eksponenttina mun ensimmäisen asteen yhtälöitä, pitäisi olla teille helppoa. 3 kolmanteen, 3, 9, 2, 7, jaettuna 3, 9 kertaa 2. 18 pitäisi tulla tuosta nopeat pääsylaskut. 9, siitäkin tulee 18, miinus 6, plus C, 14. 18 plus 12. 30 mun laskujen mukaan. Eli saahan tuosta C:ksi sitten miinus 16. Ottiko samaa mieltä? Ja muistetaan vielä vastata, koska kysyttiin, että määritä sellainen fx, iso f, että tuo toimii. Nythän tämä ei ole se vastaus, vaan nyt sitten se vastaus on se, että iso f on
muuten tietenkin se sama, mikä me jo ratkaistiin, mutta nyt vaan tuonne sen paikalle. Eli 2/3 2x toiseen miinus 2x plus c, eli miinus 16. Niin vastataan se koko iso f.